Airsoft on pallopeli, jossa vastapuolen joukkueen pelaajia pyritään pudottamaan pois pelistä osumalla heihin tällaisilla pienillä 6 mm kokoisilla kuulilla. Niitä kuulia sitten lauotaan vastustajia päin tällaisilla Airsoft-aseilla. Airsoft on peräisin Japanista, ja pelin idea on hyvin vastaavanlainen kuin paremmin tunnetussa paintballissa. Pelivälineet vain ovat hieman realistisemman näköisiä. Aloitin Airsoft-tauksen vuosituhannen vaihteessa. Laji on sittemmin muuttunut valtavasti parempaan. Käydään tässä läpi suurimmat mullistukset, jotta on helpompi hahmottaa, miten nykyiseen on päädytty, käymme muun muassa läpi aikajanalla merkittävimmät Airsoft-innovaatiot. No niin, hienoa, kaikki alkaa lentää. Idea videolle syntyi, kun löysin vanhan valokuva-albumin ajalta, jolloin jotkut kuvasivat pelikentällä filmikameralla. Aikanaan pelasin pääasiassa Imatralla, Joutsenon karsturannassa, ja näissä kuvissa paikkana on Lappeenrannan Rutolan vanha tukinsiirtolaitos. Vuosi taitaa olla 2002. Oli erinomainen pelipaikka. Siellä oli juoksuhautoja ja jonkinlainen luolasto, jossa oli joskus larppaajia miekkojensa kanssa. Sittemmin pelipaikan yli on vedetty Mikkelintie. Vuosituhannen alussa 2 valmistajaa hallitsi markkinoita. Japanilainen Tokyo Marui ja Hongkongista Classic Army. Maruin aseet olivat heikkotehoisia, natisevaa muovia. Classic Army ampui kovempaa ja olivat täyttä metallia, mutta laadunvalvonta oli jopa surkeaa. Viriosia teki pääasiassa Systeema. Minä noin 13-vuotiaana vehkeinä Maruin MC51, jonka viritin ihan itse rataslaatikon purkua myöten. Nykyään aseet ovat parempaa materiaalia, metallia, jopa terästä ja puuosia. Aseet ampuvat pitemmälle ja tarkemmin. Valmistajia on paljon ja kova kilpailu painaa hintoja alas. Alun perin Helsingin Kaisaniemen Nemesis Airsoft taisi olla ainut sisäänkäyntimyymälä. Muita liikkeitä oli ainakin Tokyo Hobby, Impact Store ja nykyisinkin isosti toimiva Varustelleka. Pro Airsoft kuuluu Pro Hobbyyn, joka osti Nemesiksen joskus 2010-luvun tienoilla. Nykyään viikonloppupelitkin ovat ammattimaisesti vedettyä järjestötoimintaa. Turvallisuudesta ei tingitä ja säännöt kerrataan aina ennen peliä, vaikka paikalla olisi vain aktiiviharrastajia. Aseiden lähtönopeudet testataan ja jopa joskus pistokokein. Vanhoina huonoina aikoina ulkonakin sai pelata muovikuulilla. Biokuulia toki oli, mutta ne olivat huomattavasti kalliimpia ja vain osa käytti niitä. Nykyään ulkopeleissä on onneksi biokuulapakko. Kasasin tähän aikajanalle pääasiassa teknisen puolen innovaatioita, jotka selvästi näkyvät pelikentällä. Airsoftin synty ja varhaisin esihistoria jätetään käsittelemättä. Ohjaan niiden osalta muihin videoihin, jotka toimivat osin myös lähteenä tälle omalle tekeleelle. Ensimmäiset kunnolliset kaasupistoolit tulivat 80-luvun lopulla ja ensimmäinen sähkö eli AEG vuonna 1991. Se mallinsi Ranskan armeijan käyttämää FAMAS-rynnäkkökivääriä. 20 vuotta sitten FAMAS oli vielä aika yleinen näky pelikentillä, mutta nyt en ainakaan muista, olenko yhtään nähnyt viimeisen vuoden aikana. Maruin ansioksi voidaan lukea varmaan suuri osa tärkeimmistä Airsoft-keksinnöistä, kuten ensimmäinen sähköase ja myös Hop-Up. Hop-Up on kumipiipun alkupäässä yläosassa ja se antaa kuulolle takakierteen.
Hoppi on tärkein yksittäinen Airsoft-aseen kantomatkaan vaikuttava tekijä, sillä tehokaskin ase ilman hoppia ampuu varsin lyhyelle. Valojuovakuulat ovat fluoresoivia kuulia, jotka aseen valojuovayksikkö saa hohtamaan. Uusimmissa on myös flash-yksikkö, joka simuloi suuliekin. Kaasuaseiden piipusta pöllyävä propanipilvi välähtääkin sillä hienosti. Mutta aivan uusimmissa on oma savugeneraattori. Make it even more terrifying to play against, I've added this special suppressor which simulates not only a muzzle flash, but also emits smoke with every shot going through it using a small smoke machine hidden inside. My sidearm is the brand new. Haulikoihin tarkoitetut valojuovalaitteet valaisevat kerrallaan useamman kuulan, ja piippukameran kautta peli näyttääkin ihan tyylikkäältä. Maruin keksintö tämäkin. 3 kuulaa kerrallaan ampuva haulikko, Spas 12. Jousitoiminen, raskaasti ladattava. Lippaat ovat oikean haulikon hylsyjen näköisiä. Muistan, että tätä pidettiin aikanaan oikeasti tehokkaana aseena, ja niin totesi vuonna 2003 päivitetty Leka Airsoftin artikkelikin. Teho oli peräti 0,8 joulea. Nykyaikaiset kaasuhaulikot ovat aivan eri maailmasta. Marui on sittemmin tehnyt aivan fantastisia haulikkoja, kuten sarjatulta ampuva sähkötoiminen AA-12. Ja venäläiseen Saigaan perustuva puoliautomaattinen kaasutykki. Maruin VSR-10 mallintaa Remingtonin M700-kiväärisarjaa. VSR:stä tuli erittäin suosittu alusta tarkkuuskiväärille. Koska japanilaiset lait rajoittavat Japanissa myytävien Airsoft-aseiden tehoja, niin ulkomaiden markkinoita varten tähän alustaan tuli tarjolle valtavasti viritysosia, jotta suorituskyky voidaan maksimoida. No sitten minun suosikkini, Maruin haikapa vuodelta 2004. Airsoft-ajien lisäksi suosittu pistooli myös toiminnallista urheiluammuntaa harrastavien keskuudessa ja erityisesti Airsoftin alajissa Speedsoftissa. Loputtomasti kustomoitavissa oleva ja haikapakultin jäsenille kelpaakin vain Maruin haikapa, ei minkään muun valmistajan klooni. Näitä on kiva rakennella ja jotkut rakentavat kokonaisen pyssyn irto-osista. Haikapa on myös periaatteessa ikuinen, koska aina jonkin osan kuluessa puhki löytyy tilalle kestävämpi päivitysosa. Custom-osat muuttuvat myös jatkuvasti hienommiksi, erityismainintana LA-Kapa Customsin tuotteet. Itse olen ostanut paljon käytettynä kuulatorista ja sitten kunnostanut. Jotta rahalle tulee varmasti vastinetta, minulla on tapana testata, onko päivitysosilla mitään pelillisesti merkittävää vaikutusta. Aiempana kontribuutionani on video, jossa testasin, mikä on kustannustehokkain keino nostaa haikapan lähtönopeutta. Periaatteet on toki sovellettavissa muihinkin asealustoihin.
Perinteinen hoppikumi oli kuminyppylä piipun alkupäässä. Sellaisella ei pystynyt nostamaan raskaampia kuulia. Muistankin, kuinka 2000-luvun alussa käytettiin yleisimmin 0,2 grammasia, heikommat jousiaseet 0,12 grammasia ja silloin 0,25 oli jo aika raskas. Kun aloitin softauksen uudelleen, piti oikeasti tottua ajatukseen, että nykyvehkeillä on oikeasti järkevintä käyttää raskaampia kuulia, ainakin 0,28 tai enemmän. Raskas kuula lentää tarkemmin pidemmälle ja tuulen vaikutus siihen on vähäisempi. Yritin selvittää, milloin nykyaikaiset hopit sisältäen kumin, painajat ja kammion kehittyivät ja putkahtivat markkinoille. En löytänyt mitään eksaktia, mutta jäin käsitykseen, että joskus 2005-2007 alkoi jo tulla jotain uutta. Ja ainakin Prometheus oli silloin yksi valmistaja. Parempien hoppien ansiosta nykyaseiden kantama onkin huomattavasti parempi. Newtonin kolmannen eli voiman ja vastavoiman lain mukaisesti Airsoft-aseissakin on rekyyli. Pienen kuulan kohdalla vastavoima on kuitenkin niin pieni, että tavallisella sähkökonekiväärillä tulittaminen on ampumaelämyksenä verrattavissa lähinnä ompelukoneen pärinään. Marui on ollut edelläkävijä myös simuloidun rekyylin kehittämisessä. Next Generation sähköissä tuntuukin jo pientä jännää tärinää. Airsoftien voimanlähteet ovat perinteisesti olleet manuaalisesti viritettävä jousi, kaasu ja sähkö. Sitten tuli hiilidioksidikapselit ja viimeisimpänä ja hienoimpana HPA eli High Pressure Air. HPA:ssa pelissä kulkee mukana pieni kannettava paineilmatankki. Vastaavia on aiemmin ollut käytössä paintballissa. Toki jonkinlaisia HPA-järjestelmiä oli olemassa jo ennen vuotta 2011, mutta tämä yleistyi vasta Polarstarin erittäin kätevän järjestelmän myötä. Sitten aletaankin jo olla jännän äärellä. Kaasu-blowback-pistooleita on ollut olemassa jo pitkään, mutta ensimmäinen sarjatulta ampuva konepistooli tällaisella mekanismilla tuli 2012. Ja odottakaaas, kun päästään vuoteen 2015 ja Maruin MVS-kivääreihin. Airsoft-teollisuus ei enää rajoitu vain kaukoitään. Tanskalaisen ASG:n Scorpion oli ensimmäinen kokonaan Euroopassa suunniteltu ja valmistettu Airsoft-ase. Nykyisin myynnissä oleva versio on valmistettu samasta polymeeristä kuin oikea esikuvansa. Suoraan laatikosta ase ampuu kovempaa kuin mitkään sähköaseet, joita oli silloin kun aloittelin lajin. Novritsin perustaja on Itävallan armeijan tarkka-ampuja. Hän on popularisoinut Airsoftia laajalle yleisölle pelivideoillaan, joissa vastustajia tiputetaan hyvin pitkien matkojen päästä käyttämällä hyvin tehokkaita pulttilukkoisia Airsoft-kivääreitä. Jotta aiemmin mainittu Maruin VSR-10 toimisi oikeasti pitkillä matkoilla, se tulisi remontoida raskaasti. Novritsin tarkkuuskivääreiden uutuus aiempaan nähden piilee siinä, että ne ovat suoraan laatikosta täydelliseksi viritettyjä, eli niille ei käytännössä tarvitse tehdä enää mitään. I got spotted. I have to retreat.
No niin, 2015. Maruin Z-systeemiin perustuvat MVS-t, kaasulla toimivia rynnäkkökivääreitä, jotka oikeasti hieman potkaisevat. Nämä ovat mielestäni niitä hienoimpia vehkeitä, ellei sitten hypätä joihinkin aivan törkyhintaisiin vehkeisiin. Lippaaseen menee vastaava määrä kuulia kuin oikeaan M4:ään luoteja. Lippaan sisään työntämisen jälkeen ase viritetään kuin aito ja runkokin avataan kuin aidossa. Aikanaan on joutunut tottumaan siihen, että kaasuaseella ei voi pelata Suomen talvessa, koska teho hyytyy kylmällä säällä. MVS toimivat myös kovassa pakkasessa mustaa kaasua käyttäen, kuten Mr. Duffon aivan erinomaisista pelivideoista käy ilmi. – 2016. What the fuck? Miksi Speedsoft? Ihan vain hyvä tietää, että se on melko tuore Airsoftin tyylilaji, joka on popularisoinut harrastusta edelleen ja tuonut mukaan paintball-tyylisen nopeatempoisen kisaamisen. Hey, talk your shit. Hey, talk your shit. Talk your shit. Let's gang, baby. Yes, sir. Ehkä viimeisin todella suosittu aseen platformi on Action Armin AAP-01. Ulkonäöllisesti Ruger Mark 4 mallia ottanut ase ja taitaa olla haikapojen haastaja laajimmin kustomoitavissa olevien pistoolien parissa. Mitäs muuta uutta 2000-luvulla on tullut? Kaikkia en aika jalalle laittanut, mutta ainakaan vanhoissa sähköaseissa ei ollut MOSFET-piirejä. Tehokkaita LiPo-akkuja ei ollut, vaan käytettiin nikkeli-kadmium- ja nikkelimetallihydridiakkuja. Ja näistä nikkeli-kadmiumeja pystyy ylilataamaan, jolloin ne kuumenivat, koska älylatureita ei aina ollut. Silloin muistaakseni Ansmannin peruslaturilla semmoinen 600 mAh akku latautui noin 6-8 tunnissa ja isompi large-akku saattoi vaatia jopa yli 12 tuntia. Old Boys Airsoftin sivuilla on myös hyviä pelikuvia jopa 2000-luvun alun klassisesta Airsoftista. Old Boysin Miikan kanssa tulikin silloin pelattua paljon Etelä-Karjalassa. Sivuilla on myös näitä vanhoja asekatalogeja, ja ne antaa aika hyvän kuvan siitä, millä niihin aikoihin pelailtiin. Ei ollut Specna Arntsia, Kymaa ja muita, vaan lähes kaikki pelasivat maruilla, ja joillain ehkä oli Classic Armyä. Old Boys YouTube-kanavalla on myös paljon hyvää pelimateriaalia ja näköjään videoita jopa 9 vuoden takaakin. Leka Airsoft-sivuston päivitys loppui vuonna 2007. Sivusto on hyvin kattava kooste tuon ajan softauksesta. Pysähtynyttä keskustelupalstaakin on mielenkiintoista selata. Lekassa on kattavat yhteenvedot sen ajan pyssyistä. Aseet, jotka silloin tuntuivat todella tehokkailta, kuten Maruin AK-47,
ampuvat kuitenkin vain 0,7 joulea. Itse omistin Maruin MP5A5, MC51 ja M4A1 karbiinin. Niiden teho oli samaa luokkaa. Pitempi tarkkuuspiippu oli helpoin keino saada vähän lisätehoja, kun kuulolla on sitten pitempi aika kiihdyttää nopeutta ennen kuin se poistuu aseesta. Systeeman viriosien lisäksi Suomessa myytiin hyvin vähän muita päivityspaloja. No nyt kun Lekan sivuilta nähtiin minkälaisilla tehoilla 2000-luvun alun peruspyssyt ampuivat, niin verrataan niitä Atom Airsoftin sivuilla nykyajan pyssyihin. Ei oteta kalleinta, vaan ostetuin sähkö. Specna Armsin Core-sarja. Aloittelijoille Specnat ovat hintalaatusuhteeltaan niitä parhaita, tämänkin vain noin 100 euroa. Hienoutena näissä on erityisesti pikajousen vaihto eri tehoisten jousien välillä, joita tulee mukana 2. Jo heikommalla M90-jousella joulemäärät ovat kovemmat kuin vanhoissa Maruissa. Specnan Edge 2 on jo todella hyvä perustason ase. Itselläni on sellainen muutettuna Demariksi, eli Designated Marksman Rifle. Se on ohjelmoitu ampumaan vain kertatulta, jolloin itselataavana teho saa olla paikallisella kentällä maksimissaan 2,25 joulea, ja 20 metrin turvaetäisyyttä lähemmäs ei saa ampua. Edge 2 sisukset kestävät vakionakin vahvempia virijousia, moottori jaksaa vääntää kovaa ja muitakin hyviä ominaisuuksia on. Ja kyllä tuo pikajousen vaihto on aina kätevä. Wolverinen HPA:t ovat kalliita, mutta yllättäen tänä keväänä melkein joka pelissä jollain on ollut tällainen. Vanhat Maruin ABS-muovilelut menevät takuulla rikki osuessaan maahan, mutta tätä voi käyttää vaikka vasarana. Tämä esittelyvideo on aika huikea. Ja katsotaan sitten kaikista kategorioista ostetuin ase. Action Armin AAP01. Tästähän voi sitten kustomoida mitä vaan. Eipä taida enää haikkapa olla ostetuimpien etusivulla. Ryhdyn sitten ennustaja-eukoksi mitä tulevaisuudessa. Yleiset trendit tulevat varmasti jatkumaan. Aseet tullaan tekemään kestävämmästä materiaalista. Aiemman Lego-muovin sijaan saa jo kohtuuhinnalla teräksestä tehtyjä pyssyjä. Aseiden teholle, joulemäärälle asettaa rajan se, että Airsoft ei saa olla vaarallista. Pikkuparannuksia tulee kaikkeen ihan detailena viime aikoina. Haikapoihin tulleet hoppikumia tasaisesti painavat kammiot, kuten Next Speed, TTI ja LA Kappa Customsin tekemät, sen sijaan, että olisi vain perinteinen toisella puolella kammiota oleva pressure arm, eli paine- ja käsivarsi, joka vääntyy ja kuluu. Sähköaseiden osalta huoltoa helpottavat split-rataslaatikot, eli 2 osaan irtoavat gearboxit helpottavat huoltoa ja viritystä. Järkevää ja tulee lisääntymään. No mitään uutta teknologiaa en osaa arvuutella, mutta olemassa oleva tulee varmasti laajempaan käyttöön, erityisesti dronet ja 3D-printtaus. Jos mä tipun olet sneikin kai ja hakkaat kautta, kuitenkin tuottaa. Puttaaks tää niitä granaatteja? Meillä itse asiassa oli sellainen suunnitteilla jo. Let's address the elephant in the room. This airsoft gun is completely 3D printed. The entire body, at least. Obviously all the attachments and whatnot isn't, but it's really cool that you can attach all of your regular stuff on there
as well. Let's talk about the process of printing this, making it, why you'd want to do something like that, is it worth it, and then we'll break down the costs, of course. Yhä enemmän jo näkyy 3D-printattuja Airsoft-tuotteita, esimerkiksi Siloon sivulla tämmöiset aseiden lisähärpäkkeet ja tämmöinen haikapan ympärille kiinnitettävä carbine kit olisi kyllä aika hieno. Myös tämä minun SRU:n Tactical Helmet on 3D-printattu. Pohjalla on siis tavallinen Fast Helmet-tyyppinen kypärä ja siinä on vaan muut osat ympärillä. Melkein osa. Joo. Patona. Osu. Ei mennyt rikki. Mukavaa kesäpelien odotusta. Laitelkaahan kommentteihin, mitä historiikista jäi uupumaan. Ja jos sieltä löytyy virheitä, niin kuin varmasti löytyy.